Niin, se on Vespa tässä, morjes. Mä ajattelin, että tehdään taas 5D-logikirja. Nyt oli ihan mielenkiintoinen kokemus. Tässä mä puhun ehkä vähän unista ja astraalimatkailusta. Tämmöisestä kirjoittelin myös tuonne Facebook-ryhmään. Suomen Galaktisen liiton ryhmään. Siellä on nyt myös yksityinen ryhmä tehty. Eli jos haluaa jakaa kokemuksiin, se on yksityinen, eli sieltä ei voi sitten jakaa ja muuten näistä ryhmää ja tälleen. Eli on SKL on julkinen ryhmä ja sitten yksityinen. Jos sinne haluaa, niin videon alla on linkit niihin ryhmiin. Jos se ei ole siellä, niin siellä on ainakin se perus SKL ryhmä Facebookissa. Nimettä sinne ryhmään, niin siellä linkatuissa on se yksityinen ryhmä. Tai sitten kysy multa Facebookissa, että anna linkki siihen ryhmään. Se on siellä julkisen ryhmän kiinnitetyissä viesteissä. Myös se julkisen yksityisen ryhmän juttu. Joo, mä kerron tässä, tuohon myös kirjoittelin, mä samalla luen, että muistan kaiken sanoa, mutta joo, mä kävin tuossa sitten viime yöllä, mä näin unta, ja siinä mä oon tehnyt noita Hemisync-äänitteitä kuunnella aika paljon nyt, ja noita Monroe-instituutin, missä pyritään niin kuin irtautumaan ruumista ja muuta. Ne on aika hyvin nyt avannut vähän uusia leveleitä tässä, ja no nyt sitten mä nukahdin normaalisti, mutta se meni enemmän sellaiseen lusiduneen tai erilaisiin juttuihin. Siellä sitten mua tuli morottamaan joku tämmönen nainen, kaunis nainen. Ja mä näin sen niin kuin kaunina aina siinä unessa, aistin sinne energiaa tälleen. Ja sitten se kertoi mulle jotain asioita siinä. Meillä oli hyvät niin kuin energiavaihdot siinä ja kaikkea. Ja sitten kun mä heräsin, niin sitten mä voisin kanavoimaan häntä ja kysyä vähän lisätietoa. Niin tässä on tämä liittyy siihen, mitä siinä unessa oli, ja sitten siihen kanavointiin. Tämä on suuri osa sitä kanavointia, kun mä kyselin asioita. Ensiksi hän kertoi sen, että hänelle oli hyvin erikoista se, että me erotellaan meidän unet meidän normaalielämästä. Et meillä on vaan tämä, niin meillä on tämä fyysinen tukikohta tämä, ja sitten kun me nukutaan, niin se on vaan jotain, se ei ole totta, ja ne on vaan unia, tiedätkö tälleen. Ja niistä ei oikein puhuta meidän kulttuurissa unista, ei pitäisi enemmän puhua unista. Ja eli ne on vaan semmoista, ne koetaan vähän niin kuin tästä elämästä eriävinen ja vähän illuusioinen tämmöisenä. Se oli hänen mielestä erikoista. Kun hänen mielestä ne on yhtä totta kuin tämäkin elämä. Ja isommassa kaavassa tämäkin on vaan uni. Tämä on nyt todellista. Mutta sitten kun keho kuolee, niin tietous jatkaa, että hei, se oli vaan, olipas jännä uni, olipas jännä elämä. Ja sitten avautui ne muut. Ja sitten se on tälle just erikoista täällä, koska meillä on se unenuksen verho tässä välissä. Me ei muisteta entisiä elämiä ja muuta. Niin mä ajattelin, että meillä on vaan tämä on. Niin meidät on opetettu ja kasvatettu tiede ja kaikki, että ei me puhuta niinku unista, mitä ne on ja onko ne niinku tällaista. Niistä ei oikein puhuta ollenkaan. Niin tai tosi vähän puhutaan ainakin. Ja niistä ei niinku tietävästi ei selitä niitä muuta. Niin mä ajattelin, että meillä on vaan tämä ja sitten vaan tämä elämä, sit kun me kuollaan ei ole mitään. Ja no unet, ne on vaan unia, ne on vaan aivot jotain, luo jotain juttuja tälleen. Eikö me ollaan silloin oikeasti muualla ja sitten me palataan näitä tukikohtaan, koska meillä on tämä juttu. Mutta joo, ja hänelle se oli erikoista, kun hänellä on eri tavalla, ja hän piti erikoisesti, että kun me mennään nukkumaan, me käytetään tätä nukkumaan sanaa, eli kun me mennään astraalimatkailemaan, me rentoudutaan, suljetaan silmät, että meidän nämä matkailut on randomeita. Ne voi olla missä vaan, niin kun ne voi, se vaan starttaa jossain, sitten me ollaan siellä tälleen, ja niin edespäin, mutta kuitenkin se on aina, niin kuin molemminkin tuntuu, että se on aina mun tietoisuus, niin kuin. Mä en koe koskaan esimerkiksi, että mä olisin ollut nainen unessa. Mä tunnen aina niin kuin sen oman maskuisen oman energiani siinä. Mä oon niin kuin tavallaan itse, mutta mä en katso siinä. Harvoin unessa katson, että minkä näköinen mä oon. Mä oon joskus ollut kyllä tumma iso mies, kun mä oon katsonut peilistä. Mä muistan tuon harvoja tämmöisen unia, mutta kuitenkin se tietoisuus on ollut mun. Se mun sielu on niin kuin mun. Se on se mun persona. Niin kuitenkin hänellä se oli erikoista, että nämä on tämmöisiä randomeita, koska hän niin kuin matkustelee koko ajan tietoisesti. Eli tavallaan mä olisin valita, jos me mietitään, nyt käytetään unitermejä, niin hän menisi tuommoiseen uneen, missä on tämmöinen teema ja siellä on tämmöisiä tyyppejä. Ja sitten hän menisi tonne uneen, missä on tämmöinen teema, tämmöinen tyyppi. Hän menee tonne maailmaan nytten, hän menee tonne maailmaan nytten, hän on täällä nytten ja tällä. Eli se on niin kuin, hän on semmoinen eterisempi olento, niin hän pystyy ilmentyä eri muodossa. Ja sitten tästä pitäisi nyt kanavoida, koska tämä ei ole ihan tarkkaa, tämä, että ilmentyy eri muodossa. Tämä on vielä se, mitä mä en ymmärrä, koska hän ei ole fyysinen. Hän voi ilmentää itsensä eri muotoihin.
koska niin hän ei näe aika siltä tai hän ei näe niin kuin, että hän on täällä ja tuolla, vaan hän niin kuin on jo siellä muualla tavallaan. Ja se ilmentää itsensä sinne siellä, mitä on jo. Se on jo ollut siellä, se on niin kuin, tämä aikakestos meillä lineaarinen, hän näkee sen eri tavalla. Eli kaikki on menneisyys, tulevaisuus, nykyhetki, kaikki on samassa hetkessä. Kaikki on olemassa. Ja tämä on semmoinen esoterinen juttu, mitkä moni tietääkin, että me aika ei ole olemassa ja kaikki on niin kuin samassa hetkessä. Mutta me ei ole vaikea ymmärtää sitä, koska meillä on lineaarisesti. Meillä on luotu semmoinen, me luodaan sitä tarinaa, semmoista lineaarista tarinaa koko ajan. Okei, mutta hänellä on tietoisia nämä tämmöiset matkailut. Hän voi niin kuin vapaasti, koska meillä on nämä rajat, että mä voin mennä seinästä läpi, ja meillä on tämä, että mun pitää mennä tästä tänne, ja kello on tämän verran tällaisia, niin erilaista. Meillä on tämä tukikohta aina, meidän pitää tämä niin kuin lineaarisesti hoitaa, vaikka välillä nukutaan ollaan siellä täällä tuolla. Sitten palataan, niin jatkuu aina siitä. Ja hän esittää, että mulla unessa naisen muodossa, hän oli siinä sellainen nainen, millä oli sellaiset jännät niin kuin vaatteet, vähän niin kuin futuristisen oloiset, mutta hän oli semmoista Maijaa kautta Aztec-energiaa. Vaikea sanoa, niin kuin hän ei näyttänyt Maija-intilainen tai Aztecilta, mutta hänessä oli semmoista energiaa. Mutta ne vaatteet oli futuristiset, meni semmoisia niin kuin valkoiset semmoiset olkamukset, mutta oli vähän niin kuin ulospäin, eli semmoista niin kuin pehmeätä ja semmoista niin kuin jotain PVC-vaatteen tyylistä, vaikea sanoa, mutta sen tyylistä valkoista, mustaa meni niin kuin tälleen, tavallaan aika seksikäs, mutta semmoinen voimakas naisen asu myös sillä, että sillä oli niin kuin energiapoveri siinä niin kuin olemuksessa ja siinä pukeutumisessa. Niin siitä tuli jotenkin mieleen se. Ja kun mä kysyin siinä kanvoinnissa hänen nimeä, niin se tulee energiatasolla se nimi Kukulkan. Eli se ei ole hänen nimi, että hän ei lausu sitä. Ja mä pyysin sitten myös, että no miten hän sitten itse lausuisi sen. Niin se oli jotain niin kuin se on taajuutta, mitä mä en osaa muodostaa. Mutta se kääntyi energiamuodossa Kukulkan. Ja tämä on semmoinen, minkä mä haluan nyt samalla googlettaa tässä. Koska tuossa tulee Maya-energia, että mun mielestä se oli niiden joku jumala tai jotain. Katsotaan yhdessä. Mä en tiedä, kirjoitetaanko se näin, mutta mä mennään tuonne näytön puolelle samalla tässä. Katsotaan yhdessä. Näitä on aina mukavasti katsoa. Kansi käyttää hakukoneella presearch.com. On hyvä hakukone. Eli Googlehan ei kannata koskaan käyttää. Eli tämä on sitten joku serpent. Menee just Maya-astrologiaan. Eli se on tietynlainen lohikärmä juttu, mitä ne niinku. Eli mennään taas näihin jumalahahmoihin, dieteihin, mitkä sitten on niinku. Nehän voi ilmestyä eri muodoissa, mutta se energia on niinku laajempi. Ja se ei tarkoita, että hän on just tämä niin kuin sama, vaan se energia on tämä, se niin kuin se viesti oli se. Alright. Ja tuosta voitte lukea sitten enemmän, mikä on tuo Kukulkan. Tuostahan löytyy sitten netistä tietoa, mutta mä en nyt enempää lähde tuosta lukemaan. Okei. Okay. Taas mitä muuta sitten. Se oli tietynlainen koodasto, joku Kukulkan tosiaan sitten. Ja hän ei tosiaan fyysinä, vaikka unessa oli nainen, ainakaan samalla tavalla kuin me, enemmän eterinen, hän seikkailee. Jos se tietoisesti voi olla niin kuin tuolla ja tuolla ilmentyy eri muodoissa, niin ensin silloin fyysinen, ja se on niin kuin se olisi jännä, että me voitaisiin tietoisesti astraalimatkailla, eli unet olisi niin kuin tietoisia, että okay, mä oon täällä, mä oon tämmöisessä elämässä, tämmöisessä. Meillä on niin vapaita. Tavallaan kyllä niitäkin pystyy. Joskus esimerkiksi, kun nukkumaan mennessä saa siihen tilaan, kokee niitä tunnetiloja, mitä jossain unessa on tuntenut, tai muistaa sen tiettyä hetkeä, niin pystyy jatkaa sitä unta muun muassa. Eli se on mahdollista myös kyllä. Tietoisesti voi, ja lucidunia tämmöisiä, se on kyllä mahdollista myös. Hän piti hyvin erikoisena sitä, että me kierrätämme energiaa. Ja hän ei käyttänyt sanaa primitiivinen, mutta mä ymmärsin siitä, että hän niin kuin koki sen primitiivisenä, ja sitten se oli vähän silleen, että okei, hän ei kerro. Hän ei kerro, mitä hän ajattelee, tai tälleen, että se halusi olla kohtelias. Ehkä hän piti sitä pelottavana tai jotain, en tiedä. Mutta primitiivisesti, mä käytän sanan primitiivinen, eli energian kierrotto, eli se, että me syödään kasveja ja eläimiä. Me ei luoda itsestämme energiaa, vaan me tarvitaan ulkopuolelta. Niin se oli, että hän
hän kuitenkin ymmärsi sen asian, että se on tällainen. Eli me ei tarvitse eläksemme niin kuin toimia sen teeman mukaan, että me syödään juuna. Ja sitten ne tulee ulos ja niin edespäin. Hän on itse eetterisempi olempo ja käytännössä kierrättää energiaa vain välillä hengittäen tietynlaisia pilviä. Eli kun mä kysyn sitä, että kierrättääkö hän energiaa sitten jollain tavalla, hän näytti mulle vision semmoista, että on siis niinku pilviä, tämmöisiä pieniä pilviä kelluu jossain ja sitten hengittää niitä sisään ja ulos. Mutta mä en tiedä, oliko se sitten, onko se energiavaihto samalla tavalla kuin meillä, vai oliko se vaan, että se koitti jo jonkinlaista yhteyttä löytää. Mutta joku tuommoinen rituaali siellä on, hänellä on. Ootas pieni hetki. Okei, se ei ole tarpeellista, mutta hän voisi tehdä sitten se rituaali, että se on pakollista tai jotain, että se pitää tehdä, että muuten pitää vaihtaa. Semmoisen leikin, että sitten, jos mä en tätä tee vaikka niin kuin vähintään kerran viikossa, niin sitten mun pakko vaihtaa todellisuutta, kun meillä on se leikki. Meillä on se leikki, että okei, meidän kehosta kuulemme. Hän oppii tässä samalla. Tämä on hyvä tämä ajatuksen vaihto tässä samalla, koska me opitaan toistamme. Tämä on aina, se on ihanaa telepatiassa. Ja, eli hän näytti noita pilviä, mutta se, ei ole, se on vaan semmoinen, niin kuin, koska he pystyvät luomaan erilaisia kokemuksia, niin hän on joskus luonut semmoisia kokemuksia, että niin, miltä se tuntuu vetää sitä kaasua niin kuin sisään ja ulos, kun on jotain kevempää energiaa kuin hän itse, vaikka hän on myös eetteristä, niin kuitenkin. Me keskustelimme, ja sitten jossain sitten kokemuksessa hän voi olla fyysisempi, koska niin kuin Vastarissakin, kun on nähdä unia, niin mehän ollaan fyysiä, ei mennä toisistamme läpi ja muuta, mutta sitten voi olla erilaisia kokemuksia, missä mennään. Eli johtuu teemasta, mitä luo sitten. Tässä on taas jotain, mitä se ei ymmärrä tai mä en ymmärrä. Sanoit, että seinästä ei voi mennä seinästä läpi. Mutta kaasuthan voi sekoittua keskenään esimerkiksi, tiedätkö millä on kaasut. Pilvet voi keskenään. Okei, niin jos on pilvi. Hän ei ole sillä tasolla. Eli hän ymmärtää, kyllä hänellä on jonkinlainen semmoinen kokemus, hän ei ole siltä fyysinen, kun me ollaan, on se jollain tavalla, mutta sillä tavalla, että hän ei kuitenkaan pysty mennä seinistä läpi tai mitään. Mutta hän pystyy vaihtamaan sitten taas tietoisuutensa toiseen paikkaan saman tien käytännössä, jos se haluaa. Eli se voi olla sitten toi, se voi olla tuolla. Tämän. Mutta se käy samaa teemaa kuin mekin kuitenkin tietyllä tavalla. Silloin on kehoja, missä on. Okei. Hyvin aktiivisesti tulee viestiä. Okei, hän sanoi, että hän ei ole ne kehot, mutta hän identifioituu niihin kehoihin, eli ilmentää niissä kehoissa itseään. Eli jos mä teen vaikka näin, niin hän voi ilmentää nyt itseään tässä käytännössä. Oliko tämä nyt se paha possessio, en tiedä, mutta... Okei, mä en ymmärrä vielä tässä, kun mä en halua... Tästä menee liian pitkäksi keskustelua, jos mä rupean tästä. Tässä on jotain vielä, mitä mä en ymmärrä, ja, tai hän ei ymmärtänyt tai jotain, niin tässä, että miten se nyt eroaa sitten, hän ihmittää sitä. Ei se varmaan erokkaan, koska mä koitan jotenkin ehkä kategoriassa jotenkin, että hän onkin sitten enemmän fyysinen, mitä mä oletin. Tai hän ei ole fyysinen, kun hän on se tietoisuus, hän on se sielu, mikä on niin kuin, tämä on kun me identifioidutaan, että me ollaan fyysisiä, mutta eihän me olla. Meillä on niin kuin, meidän sielu on tässä kehossa, ja sitten jos mä napsmaisinkin toisessa kehossa, niin okei, mä koen sitä kehoa, mutta en mä ole se keho. Sama kuin Astari, sä nukut, niin sun tietoisuus on jossain muualla. Sitä sä ei ymmärtänyt, että voi identifioida siihen, että kun me sanotaan, että minä olen tämä fyysinen keho, että ihmisyys on fyysinen keho, ja kun me ymmärtää sitä, että meillä on mieli, tai meillä on mieli ja sielu, siellä on se meidän persona, se tietoisuus on se sielu, ja meillä on se me ollaan, ja sen kautta me koetaan, vaikka meillä onkin tämä tukikohta, mitä me koetaan paljon. Okei, eli nyt mä opin tässäkin vähän enemmän jo, ja sitten myös kun tuossa sanottiin, tuossa noissa Monroe, instituutin noissa hemisyyn käännitteissä muissa, se tulee eri taajuuksia, että aivopuoliskot rupeaa toimii yhdessä paremmin ja muuta, se auttaa meditointia ja muuhun, pääsee eri tasoille. Niin siinä oli myös tämä, nyt mä unohdin. Niin siinä sitten sanotaan myös, eli ollaan tietoisia siitä, niin sanotaan myös, että olen muutakin kuin tämä fyysinen keho. Eli tämä nyt selvästi on tullut opettaa mulle samaa viestiä. Eli sitten kun tiedostat, on muuta kuin fyysinen keho, niin antaa itselleen mahdollisuuden niin kuin olla muualla myös tietoisesti. Ja tätä mä opiskelen tässä. Koittakaa pysyä mukana. Kaikki varmaan pysyy, mutta joo. Okay.
Joo. Niin, hänelle, se on kun hän voi olla jossain kehossa tälleen, mutta sitten hänen ei kuitenkaan tarvitse syödä, eli se on kuitenkin jotain eri, ehkä se on eri planeetta, missä hän sitten on, tai joku eri taso, että siellä ei kuitenkaan syödä. Hän pystyy ilmeisesti, tulee ilmentyä se täälläkin jossain mahdollisesti, ei pysty, koska tänne pitäisi inkarnoitua. Se on tämä juttu. Täällä aloitetaan alusta vauvasta ja sitten kasvetaan ja se on sitten siinä, se on pakko käydä koko prosessi, sä et voi hypätä sinne puolen väliin ja muuta. Eli tämä on se homma täällä. Kunnes tämä planeetta niin kuin muuttuu siihen, että se on mahdollista. Ja on myös näitä tietynlaisia kokemuksia kyllä ihmisillä, kun on näitä, miksi sitä kutsutaan sitä, onko se step in vai walk-ineiksi. Eli joku käytännössä jonkun ihmisen piti kuolla, se ei kuollutkaan, niin sitten onkin tullut uusi kuski niin sanotusti. Kalevi Rikonenkin on kertonut tästä. Ja se saattaa ruveta, että onkin persona täysin muuttunut tai sitten muuta, että se ei koekaan. Että joku on hyvin materialistinen ja muuta. Ja sitten yhtäkkiä 30-vuotiaana kuski vaihtuu, se on samannäköinen tyyppi ja sitten se eroaa sen muijasta, kun on erilaiset arvomaailmat ja muuta. Ja sitten se rupeaa papiksi ja kaikki, että kaikki, miksi sä oot muuttunut näin paljon? No, eikö sä ymmärrä, että täällä on eri kuski? Tällaista. Sekin on mahdollista, mutta se ei ole niin paljon tämän planeetan kaavaa. Koska täällä on se kokemus, mitä monet tulee hakea just, ettei muista entisiä elämiä, pitää aloittaa, mennä alusta loppuun ja kaikkea tämmöistä. Okei, mutta joo, jatketaan tästä. Ja sitten hän koki hyvin erikoisen, mä kerroin näistä, että okei, no, että jostain syystä ruvettiin puhua näistä aisteista, mitä meillä on. Ja hän antoi siihen vähän laajempaa ymmärrystä myös. Eli kun meillä on 5-6 aistia. Hän sanotaan, että meillä on 5 aistia. Eli meillä on näkö, haju, kuulo, maku, tuntoaisti, viisaisti. Kuudes on se, mikä ajatukset, intuitio, telepatia. Se on kuudes aisti. Eli telepatia on kuudes aisti. Sitä voi kutsua myös intuitioksi ja myös ajatteluksi. Se on yhteydessä ajatteluun. Se on myös aisti. Sillä me koetaan maailmaa, ei pelkästään ole näin. Eli se on se kuudes aisti, jota monesti sitten ei ole merkata. Ja sitten hän kertoi myös siitä, että kun ne on kaikki värähteellä, ne on vaan, kaikki on yksi aisti. Mutta ne voidaan luokitella juttuun. Eli haju, maku, värit, näkö on vaan väreilyä. Ne on kaikki universumin väreilyä, mikä muodostaa eri tavalla. Ja jotkut pystyy muun muassa maistamaan värejä tai haistamaan värejä. Eli ne voi myös sekoittua. Eli on periaatteessa vain yksi. Mutta hän sitten antoi näin, että jos me lähdetään luokittelemaan näitä, että on tuntoaistit ja maku ja nää, niin hän sanoi, että lämpöaisti. Eli joku on kylmää tai kuumaa. Me voidaan sanoa silti, että se on niinku vähän yhteydessä kuitenkin tuntoaistiin. Mutta voidaan myös sanoa, että no, makuaistikin vähän yhteydessä hajuaistiin. Monet esimerkiksi, jos haistaa ruokaa, niin ne maistaa sen jo suussaan. Eli nämä kaikki tavallaan niinku liittyy yhteen. Ne rajapinnat on vähän häilyviä. Mutta ihmisen tapa on just tuokilla näitä asioita. Nämä on mielenkiintoista tällä, vaikka meillä on näin hassuja. Ja sitten hän kertoo, että no heillä on sitten heillä on niin kuin 12 aistia. Ja silti hän näkee, että ne kaikki on niin kuin samassa. Hän ei niin kuin erottele niitä. Mutta 12 aistia. Ja sitten mä koitin kysyä, että mitä, anna mulle, kerro mulle jostain aistista, mitä mulle ei ole. Ja sitten mä en pystynyt ymmärtämään sitä. Mä vaan näin semmoista niin kuin hyytelömäistä, pirtelömäistä tavaraa, mikä sitten niin kuin levitetään näin semmoista. Voidaan muokata. Se on myös mutta toi ei todellakaan, se ei ole niin kuin se, mitä se, niin kuin, koska ei voi, en mä voi selittää sulle sokelle väriaistia, kun se ei koe sitä. Mä voin niin kuin sanoa, että joo, se on vähän niin kuin makuun tai niin kuin haju on niin kuin lähempänä tai jotain. Mutta ei se ole sinne päinkään, ei sitä pysty, mutta toi oli se visio, minkä mä sain. Joo, alright. Eli joo, mutta sitten vaikka hänellä on ne 12 aistia, niin hänellä ei ollut makuaistia, mikä on mielenkiintoista. Ja ilmeisesti ei hajuakaan. Okei, mun pitää kohta lähteä liikkeelle, mutta koitan hoitaa tämän nopeasti. Psykoaika odottaa. Hänellä ei ollut makuaistia. Joo, mä käyn vähän juttelemaan psykalla sitten näistä sosiaalisista haasteista, ahdistuneisuudesta, tämmöisistä näin, että näitä on nyt liikkeellä. Mutta jatketaan tästä.
Ja on, jotain, on myös puhunut näistä, että on luennoinut näistä, mutta en nyt tarvitse valkotakkisia tähän sinne. En ole niin sekä. Ei ole psykoosita. Joku varmaan luulee, että on, tai on, joku on väittänyt, että mulla olisi. En yhtään ihmettele, kun näitä videoja kuuntelee. Mutta joo, niin hänellä ei ole makuaisteja sitten taas. Se johtuu varmaan sitä, kun ei syö eikä juo. Ja sitten mä sitten kysyn, että no, että mä koitin saada sitä ymmärtää, niin mä sanoin, että miltä se maistuu se pilvi, kun se vetää sitä pilveä näin. Miltä se niin kuin maistuu verrattuna siihen, kun hän ei tee sitä. Että maistaako se niin kuin suussaan sitten eriytyy. Koska hänellä kuitenkin oli suu. Hän oli naisena siinä myös. Miksi hänellä on sitten suu? Hän kuitenkin hengittää. Niin se sai jonkin tavalla siitäkin, että aivan, että hänellä on niin kuin kaksi niin kuin makua, että on se pilvi. Ja hän ei ole koskaan maistanut mitään muuta kuin sitä pilveä. Eli sen takia se oli niin normaali. Sama kuin tiedätkö, sä et tunne, kun se veri kiertää, kun se kiertää koko ajan. Sä et tunne sitä. Mutta sä tavallaan tunnet sen koko ajan. Sitten kun se lopettaisi kiertämästä, sä huomaisit sen eron. Toi on sama just, että se ei ole se, kun se on vaan se pilvi ja sitten ei pilvi. Niin, mutta sitten sä ymmärsit, hei, että jos sitä lähtee laajentamaan, niin että niitä on enemmän. Taivaan, että mä koitin sanoa, että meillä on makea ja sitten meillä on kitkerä ja kirpeä ja niin edespäin. Ja vahva ja tämmöisiä. Niin se sitten ei tietenkään ymmärtänyt sitä, koska hän pitää ensin itse kokea sen. Mutta kuitenkin sä ajattelet, että okei, että nyt voidaan lähteä laajentamaan ja hän pystyy laajentamaan sitä skaalaa, koska se on hänelle helpompaa. Koska hän sitten tietoisesti astraali matkalle muuta. All right. Niin. Joo. Tässä varmaan oli aika lailla kaikki. Ja tähän ehkä sanoisin sen, että me ollaan muutakin kuin meidän keho. Ja me voidaan tietoisesti myös astraalimatkailla, eli noin unethan on sillä, että randomisti alkaa vai jostain, niin me voidaan keskittyä siihen, että pyritään tiedostamaan, missä me ollaan. Voidaan lucidunia harjoittaa ja astraalimatkoja ruumista irtautumista me voidaan kehittää. Eli meillä on se henkikeho olemassa. Ja sillä me pystytään myös maistaa ja tuntea asioita ja näkee asioita sillä henkikeholla. Ja nyt me se henkikeho vaan kytkeksissä tähän, mikä on rajallinen instrumentti. Ja tämä on se meidän tukikohta, mutta on muutakin. Ja tällä. Ja meillä on tämä, meidän pitäisi olla kiitollisia ja kokea siitä hyvää oloa, että meillä on tämmöinen todella erikoinen ihmiskokemus tällä planeetalla, että me ei muisteta entisiä elämiä. Me ollaan lähdetty niin kuin nollasta, me kasvetaan vauvasta, meidän keho kasvaa pikkuhiljaa. Sitten meidän poistuma on vasta silloin, kun meidän keho kuolee. Mutta silti meillä on niin kuin unet tässä, me voidaan niin kuin vapaasti matkalla. Silti me voidaan opetella astraalimatkailua. Silti me voidaan opetella avaamaan sitä muistia entistä elämistä. Eli mullakin on tullut niin kuin tietoisuutta pleiadeista ja muista, mutta ei ole niin kuin semmoisia vahvoja muistoja. Ne on enemmän semmoista niin kuin fiilistä, tunnetta. Mutta niitä vahvempia muistoja on myös pystyy, on kaiken vaan itsehypnoosia ja tämmöisiä. Niin näitä suosittelen kehittämään. Tämmöinen logikirja oli tässä. Kiitos, että olette seurannut näitä. Tämä taisi olla nyt jo 16, eli näitä on aika paljon. Mä ajattelen, että mä kerään ehkä yhteen, että mulla on joku semmoinen niin kuin kollaasi, että on vaikka 8 aikaa ja sitten 8 aikaa, että ne voi katsoa putkeen myös sitten. Sitten sieltä tulee jotain, ne on jotain 2 tunnin settejä, että mä uppaan ne videot sitten johonkin tai jotain. Niin ne on sitten kivempi katsoa myös sellaisessa muodossa. Ja en mä tiedä, niin katsotaan, mitä mä keksin niille sitten, mutta kyllähän ne voi katsoa sitten erikseen tuolta. Sieltä puuttuu muutamia osia, mä en muista sitten, kun no kanava lähti silloin yhdessä vaiheessa muuta, niin niitä ekoja ei ole täällä. Ja sitten sieltä puuttuu joku välistä, mä en muista, poistiko YouTube vai mikä homma siinä on, mutta niitä on, tää oli nyt kuitenkin 16. Jos tykkäätte näistä, saa jakaa video eteenpäin ja saa lahjoittaa, jos haluaa massia, niin se on hyvä tapa tukea myös tätä toimintaa. Ja videoilla on siihen tiedot tietysti, niin kuin tiedätte. Ja saa tilata teetä, saa tilata niitä koruja. Mä laskin muutama tai yhden korun hintaa nyt siellä. Ja aikaisemmin on laskenut nyt muutamia, niin on vähän laskenut sitä hintaa, mutta niistä voisi pyytää paljon enemmänkin kyllä massia, mutta mä ajattelin, että nyt on tämä aika, että ja muuta, niin silloin alkuaikana niin meni kaupaksi aika hyvin, mutta nyt ei ole sitten taas mennyt. Toisaalta mä olisin voinut, voisin lisätä, että mä oon tehnyt niitä paljon enemmän, mitä siellä on myynnissä myös, että voisin lisätä sinne lisää, mutta siinä on aina oma homma, kun ottaa kuvat ja muuta. Mutta jos kiinnostaa ne, niin no mä olisin nopeasti näyttää vielä nyt sitten pieni mainos tähän. Eipä se näytäkään.
Enpäs näytäkään. Käykö katsomassa ne, mitkä siellä on? Mä näytän noin sitten vasta noin muut, kun ne tulee sinne myyntiin tai jotain, niin ehkä sitten. Ja tuossa oli tuo yksi, mikä ei tule myyntiin myös, niin sitä mä en halunnut näyttää, koska se on mulle sinne henkilökohta. Mä tein sen itselläni. Ja se on myös sellainen maaginen koru, että se pystyy muuttamaan olomuotoaan, vaikka se onkin fyysinen objekti. Tässä joku sanoo, että nyt onpas hörhöily, että nyt se on ainakin ihan psykologisessa väittää, että niin kuin fyysinen koru pystyy muuttaa olomuotoaan. Pystyy. Ja mä voisin näyttää sen, mutta mä en voi valitettavasti näyttää sitä. Tässä on myös tämmöinen homma. Ja no, sitä voi kutsua vaikka taikatempuksi, mutta mä saan sen, jos olisi täällä paikan päällä, niin voisin näyttää, miten sen koro muuttaa olomuotoaan. Se on tehty semmoiseen energiaan, että se Niin, no, ei silloin väliä, koska te ette tuu näkemään sitä. Ette luultavasti, joku saattaa tulla joskus näkemään. Joskus, kun olette fyysisesti mun kanssa samalla paikalla ja niin kysykää vähän sitä hommaa, mä voin sitten näyttää teille. Mä ehkä otan sen korun messiin tuonne tapahtumaan, mikä on tämä 22. päivä. Menee taas ihan päivät sekaisin. 17.8. eli ensi viikon lauantaina siellä kosmiset kontaktit tapahtumassa. Otan ehkä sen sinne mukaan. Katsotaan, otanko. Mutta mä koitan muistaa ainakin ottaa sen. Mä voin näyttää siellä, miten se muuttaa olomuotoaan sitten. Joo. Ja se voi olla aika tökerä taikatemppu, jos se epäonnistuu, mutta tervetuloa tsekkaamaan sekin. Ei mitään, nähdään siellä Cosmic Contact-tapahtumassa ja sitten joku ufomiitti tulee kans jossain joku päivä, kun jaksan järjestää. Mun pitää nyt mennä sen psykaajalle kohta ja muuta, niin nautitaan elämästä ja pidetään itsemme kondiksessa ja hoidetaan. Todella vahvat energiat nyt on ollut kyllä ilmoilla, niin kuin kaiken maailman Facebook-riitoja ja muuta ihmiset sekoilee ihan omiaan tuolla myös, että niin kuin on ilmeisesti postaukset poistunut ryhmästä ja sitten mua syytetään ja mun modea syytetään siitä ja sitten kun mä menen katsoa toimintalogin, jos neiti K katsot tätä, niin edelleenkin, kun sä kirjoitat mulle chatissa viestiin, älä kirjoita yksi sana, yksi sana, yksi sana, yksi sana, yksi sana, tiedätkö siellä sarjatulleilla, ja sitten jos mä vastaan, niin keskeyty ja luen ne viestit, koska sä olit hyvin tuohtuneessa tilassa, mä ymmärrän sen. Sehän harmittaa, jos omat viestit lähtee. Olit hyvin tuohtuneessa olotilassa, mutta et suostunut kuuntelemaan minua. Jos on joku ongelma, niin mä kyllä hoidan ne asiat. Mutta mä en pysty hoitamaan, jos et sä halua, että niitä hoidetaan. Ja jos sä haluat enemmän olla siinä energiassa, että sä oot vaihtanut aikalinjaa, ja sit sä et halua tulla tällä hyvällä aikalinjalle, niin se ei ole mun ongelma. Mutta tällä aikalinjalla asiat on korjattu jo. Nimittäin mä kävin toimintalogin läpi. Jos sä olisit lukenut se viesti, minkä laitoin sinne chattiin ilman, että olisit laittanut niin kuin sana. Ja please, jos sä kirjoitat, niin kirjoita se koko homma ja paina enteriä. Tai niin kuin vaikka 5 lausetta ja enteri, tai edes 2 lausetta ja enteri, eikä sille, että sana ja enteri, sana ja enteri, koska en mä pysty lukemaan semmoista, kun sieltä tulee uutta, ja sitten kun mä koitan selata ylöspäin, niin sieltä tulee uutta, niin se ei, eikä tämä ei pysty siihen. Toivon, että pystyt vähän niin keräämään itseä siinä kommunikaatiossa. Siinä on vähän luultavasti tekemistä. Ja mulla itsellänikin myös. Mutta tervetuloa tällä aikalinjalla, niin että se asia on hoidettu jo niin julkisessa kuin yksityisessäkin. Ja jos olet eri mieltä, niin laita mulle, että mitä siinä sun postauksessa luki, ja kirjoita se sitten yhteen, erittele se asia yhteen juttuun ja laita mulle näin. Ja kerää itse aluksi. Ota vähän happea, rentoudu, meditoi ja muuta. Nimittäin on ne, mä laitoin sulle jo linkit, siellä on 3 postausta, mitä sä oot postannut, ne löytyy sieltä edelleenkin. Ja ei ole mitään hätää. Ja jos nyt jostain siellä toimintalogista näkee Facebookista kaikki poistot, kaikki toiminnat, mitä on tapahtunut siellä. Yhtäkään, tuossa äskellä yksityisryhmässä on ollut vasta muutaman viikon, siellä on yhtään postausta vielä poistettu. Eikä ole muuten yhtään kommenttiakaan. Siellä on nyt todella hyvä henki ollut, hyvä porukka ja muuta. Mä ymmärrän sen sitten, että jos sä oot sinne seinälle mennyt katsoa, sä et löydä omaa viestiä, niin se lassita alaspäin. Sinne tulee uusia, ne vaihtaa paikkaa siellä. Siellä tietysti uudet tulee, ne mitä on kommentoitu viimeksi, niin ne postaukset nousee sinne. Täällä oli sun 3 postausta, löytyy vieläkin tuolta. Eli tämmöistä ilmoitusasiaa, ja pidetään lippu korkealla, mutta nyt selvästi myös energiassa on silleen, että ihmisillä tulee tämmöisiä kaiken maailman purkauksia,
mitkä ilmenee, nousee, mullakin on noussut vihaa pintaan välillä ihmisten kommenteissa, kun ne on niin eri mieltä. Ja sitten mä oon ymmärtänyt sen, että vieläkin haasteena se, että ei tarvitsisi lähteä mihinkään nettiväittelyihin, kun välillä on niin, että hei, oletko lukenut tämän, oletko katsonut tämän tilaston ja muuta. Sitten ei, katsopa säätää tilasto, ei, kun katso säätää tilasto, niin nyt pitäisi jo tuossa kohdassa unohtaa ja pyyhkiä se jo, niin kuin, että nyt se on käyty. Ei tarvitse enää niin kuin sitä käydä läpi. Noihin mä oon sortunut. Niissä niin puistetaan tätä energiaa myös selvästi. Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Ja mahtavaa, jos katsoitte loppuun asti, niin kommentoikaa taas. Jos katsoitte loppuun asti, niin mä taas osaan seurata sit siellä. Kun mä katselen loppuun asti ja muuta. Ja niin edespäin. Nähdään tulevilla videolla. Se on morjens. Tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Tuo nyt on kaikki mahdollista sanottu.